Äijät, mä tein sen vihdoin. Rank 30 El Primo. Tää oli rehellisesti vaikea rank 30 hahmo saada. Te ette ees tiedä monta kertaa mun mennä sille, että puhelin seinään tämän hahmon takia. Mut ei mitään, tässä on tää mun rank 30 peli. No niin, El Primo 30 rankille peli. Venakkaa, kello on 1 yöllä. Mä haluisin vaan rehellisesti nukkumaan, mut pakko saada vaikka rank 30. Tosiaan mä kusin äsken 2 peliä, kun mulla oli joku 10 pokaarin päästä rank 30. Te ette ees tiedä paljon mä halusin huutaa, mut koska on yö, niin pakko olla hiljaa. Ja rehellisesti mua ei kiinnosta, jos mä tän peli häviin, niin mä huudan. Ja menee ihan sikakauan löytää aina lobbeihin. No niin. Okei, onks täällä yhtään kittiä, se on hyvä. Kitit on vähän ärsyttäviä tällä hetkellä, kun ne on uusi meta. Okei, tästä helpot, siitä 3 boksia, yes. Okei, 4. boksi, mä oon hyvis. Okei, mä tiimaan tän Bibinkaan, kattokaa mitä mä teen tälle. Joo, tiimataan vaan. Joo, minne sä lähet? Okei, mennään vaan sinne. Nyt kukaan ei ainakaan todista, kun mä murhaan sut kohta. Voi jännittää rehellisesti ihan sika. Mä en tiedä, onko tässä nyt järkeä yrittää tappaa tätä Bibiä, mutta kokeillaan. Ja helppo! Okei, ei toi Bibi voinut tehdä mitään. Ja mulla on 6 mehu. Okei, mä nyt tiimaan tän Cordeliuksen kanssa. Mä en halua haastaa kaikkien kariinkaan. Musta tuntuu, että tässä puskassa on Shelly tai tossa Cordeliuksen puskassa jommas kummassa. Okei, no se on siellä. Ja, opa, ja helppo Shelly siitä. Okei, tossa on 2 geiliä. Noi on vähän ärsyttäviä kyllä. Ai niin, mun pitää päästä top 2, niin mä saan rank 30. Silleen se on hyvin mahdollista, koska mulla on 7 mehu. Jos nää geilit nyt suuttuis vaikka toiselle, ei ne suuttu. Okei, mun pitää kyllä saada superi jostain. Okei, siitä. Helppo Shelly ei jäänytkään. Mulla on vielä yhden hitin pääs superki. Ja kiitos Gale, kun sä oot tyhmä. Mitä sä yrität? Okei, please stop kakkona. Okei, mä he... Please. Yes! Yes! Mä hyppäsin ton superin niin ohi, mä luulin, että mä oltiin jo hävitty tää peli, mut siitä sua... Ja siitä rank 30. 4. rank 30 hahmo. Venä on monen mies, mä oon Suomessa El Primolla. 5-4, okei. Okei, en mä tiedä, kai mä mennään jatkaa lisää El Primo grindi. Tää ei oo mikään paras mappi El Primolle, ihan sama, mennään vaan. Rehellisesti mä jännittää ihan sikana, koska tää El Primo, tää ei oo mikään paras hahmo. Tää on tällainen ikoninen hahmo, mut jos rehellisiä ollaan, tää on ihan paska. Ai niin, siitä mun klaanista, jengi haluu ihan sika paljon liittyä sinne, mutta se on täynnä. Rehellisesti, kattokaa tää klippi, miten nopea tää täyttyy. Tässä näin kello on 2:30 ja nyt mä oon vaata klaani. Boom, tää täyttyy 5 sekunnissa. Mä en ikinä ois oottanut, että se noin nopea täyttyy. Mut ei mitään, toi todiste, että mulla on ihan sairaat katsojat. Kelatkaa, tuolla on 30 tyyppiä, tai todennäköisesti paljon enemmänkin oottamassa 2:30, että ne pääsee jo enää tonne. Ja se täyttyy noin nopea toi klaani. Mä en edes vitsaile, että mulla on Suomi tulee Bravli-kanavasta parhaat kattoon. Okei, keskitytään tähän peliin vähän. Täällä on vieläkin 10 ihmistä elossa, mitä? Rehellisesti näin ränkeillä on pakko tiimaa tyyppiä, kun älkää suuttuko mulle. Mä en missään nimessä halus. Ai niin, miksi tää teki tolleen? Mä tapan tää ihan. Ai niin, mä oon taas kipeä. Älä please tapa mua. Okei, mä en tiedä miksi näille kerkaan me tiimaan, ne ei iso lojaalisuus mua. Miksi ne ei tappanut mua? Ai niin, rehellisesti äijät, mä oon taas kipeänä. Mä olin just viime viikolla kipeä, mä oon uudelleen, mä en tiedä miksi. Mä en tiedä mikä täällä Shellillä mua vastaan, mutta tää haluu koko ajan tappaa. Okei, täällä on vieläkin 10 ihmistä elossa, mä tapan tän, se ei mua kiinnosta. Okei, meidän pitää pöydä. Okei, siitä helppo Shellikin, otetaanko helppo El Primo ja jää. Rehellisesti mähän voitan tän peli. Mulla on 10 mehu. Okei, sit sieltä, okei. Okei, no top 2. Silleen ihan hyvä tää top 2, kun mä vaan puhuin ton koko peliä ja mua koitettiin salamurhaa kun 100 kertaa. Okei, no niin, täällä ei oo nyt mitään niin ärsyttäviä hahmoja. Okei, kuka haluu tiimaa, mä pyörin täällä fidget spinner. Mistä nää tuli? Mulla just jääty tää peli, mä säikän ihan sika. Okei, nää on tehnyt pippeli tää. Okei, täällä on näitä cheleja täällä puskassa, jotka vähän pelottaa mua. Mitä? Siis toi on niin hauska toi, mitä toi Rosa on tehnyt tohon keskelle. Kaikki laittakaa nauruemoja kommentteihin, toi on niin hauska. Okei, miksi mä kleisaan tuota noin paljon, mä en tiedä. Okei, sinne kuoli jo yksi tyyppi, toppi siis ollaan. Pitäisikö tää pikku trolli tälle El Primolle? Kyllä me tehdään, okei, mä kusin se. Tää El Primo suuttuu mulle. Hyvä, minkä te tappelee sinne vaan? Mä oon täällä. Joo, Butch, sä jäät sinne pois. Ja top 4. Päästäänkö top 3? Onko top 3? Top 4 auki ihan sama. Kiitos kun katsoit tätä videoa. Nähdään seuraavassa videossa.